katsoin silleen, että palaako täällä jossain. Palo hälyllä. Ei toi ihan satakieli on. En mä tiedä, mutta se lintu ei voi hyvin. Se on... Ainoa ongelma on, että se mikrofoni on hänen takanaan. Että... Kyllä se kuuluu. Tämmös keikkaa ei ole ollut ikinä. Ei, ei koskaan. Jo yleisö on kielipinen vittu kaikkeen. Aina joku sanoo jotain. Yks on tässä, että mun lapsi häpeen mua, niin minua ei ole ikinä hävennyt. Sit mä sanoin, että mun vaimo sanoi koira. Yks on, minua ei ole koskaan kysynyt. Sä oot tätä tiedä, mitä täällä pitäis tehdä, seistä päällä. Mä olisin, että mitä vittu nyt vaatii, se oikeesti kestää sen. Ei mene joka aamu kaarna keskustella sun kanssa. Saadaanko tulla tää laista? Ei vaan, ei, tätä ei vaihtais mihinkään tätä kokemusta. En mä tiedä, mä en tiedä miten tätä edes kuvailis. Tää on jonkinnäköinen, niinku, en mä tiedä, joku nykytaideteos tää on. Mut ei silleen hyvällä tavalla, vaan silleen niinku... Tää on semmonen nykynaideteos, että tossa matolla kasa paskaa, kaikki on silleen mielenkiintoja. Näyttääks se koiralta? Ei, soundtrack on ihan täydellinen. Tiedätkö semmosen vesikirjoituksen tai äänikirjoituksen? Silleen, että sulle soitetaan vuorokauden ajan jotain tiettyä ääntä. Olisin aika valmis tunnustaa mitä tahansa. Sulle on tehty! Miten helvetissä voitte tuhota joka saatanan jutun? Jos te tulee takas, niin niille on vittu juomia enää. Ja sä tulla hakee ne täällä. Itse mä niin kusetuslasit, tää näyttää, että on puolillaan lonkeroa, vaan tää löytyy. Mikään ei onnistu, mä yritän, ei vittu. 25 vuotta komikkaa ja pohjaa nyt saavutettu. En muuten ikinä juo keitä, mutta voisiko joku saatana tuolla jauhoa nyt? Please. Mitä? Oh, kiitos, käy hakeen. Jallo. Jaloviina. Tämä on sun mies ilmeisesti. Kiitos. Hän kumminkin sanoi Sir Eltovaara. No niin, nyt juodaan. Kiitos. Chin chin. Kiitos, että olette olleet osallisena tässä kaikessa. En ole juonut viinaa 5 vuoteen. Sitten mä ajattelen, että tästä se voi alkoholismi alkaa. Ja hyvin. Kysyin myöhemmin mistä, no Oulun Riios oli keikalla ja sen jälkeen mä en oo nähnyt maailman setetipäin enää, koska mä halusin, että se hulluus jatkuu! Kuka sinä? Sä täytät 50 vuotta elokuussa, eikö? 11 vuotta vanhin lapsi, 9 vuotta nuori lapsi, koronan laajemisvaiheessa, ymmärrän. Ja sukupuolileikkaus on varattu, piuhat on poikki, eli sä voi saada nää lapsi. Ei, okei. Okay. Joo.
Mihin se seksi mahtuu? Niin just. Mä oon niinku kaks ähtärin bandaa, tieks? Mä oon niinku kaks ähtärin bandaa siellä! Niin just, mä ootin siellä eri puolella! Sitä mä olen kanonaata! Mulla on ähtärin bandaa! On säkin ähtärin bandaa! On säkin ähtärin bandaa! No ja sit... Tällä oudolla tavalla tää tulee jäämään ikuisesti sieluun. Eikä vaihtaisi sitä pois, kuinka tuskalle sitten onkaan. Se on vähän niin kuin lapsuus. No niin, mä taisin tarjoittaa, olin tässä, pitäkää tälle teetään tipu. Noin. Hyvää ilakkoja ja hyvää kevättä.